Kas sulle meeldivad Ovardid? Meeldib. Käsi! Kiljon Patari kenttä, Kiljon Patari, Vaaneen Olkoja, nousee kauan. TPS kenttä, TPS Vaaneen, tytöt hyvin, Reipo Hartsi, Jumalan kyllä! Lähme oppi, Jankula! Terä! Ja saat siinä syykalla käydä läpi. Tämä ottelu pelataan normaalisesti. Nämä matkin pelataan normaalisesti. Keittiin Norton kaikki. Seurannut kenttä, seurannut Vaanen. Pojat ovat kaksi poikkaa, kaksi Akille. Minä! Sais täällä vaan siinä! Joo! Oisit töltäne! Timo, jätkä ääntä, saa rolla! Ja kentällä vastaan HC Kaula K5K. Eli Keeritsi, Lemmatten on teillä tuossa Juusto, Gigantti, Laanen. Oisit! Nyt on ajalavetta! Laittamme! Vaata Mikka! Soitaa Mikkalle! Kautta toisea! Hän on K5K. Otta Joon! Elo! Vasta, Rannatal tule lähedale! Ranna lähedale tulla! Hei, käsi ylös, kauan saa hööttää! Hei! Timo, tee yksi siellä kurkas! Ei ole midagi täällä se teha! Näin myötä! Edasi! 2 minuuttia paikka, eikö ollut? Edasi! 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 Hei! Vika oli siellä. Timo, minä! Kaksi ära välja.